kita kiinni! Toisit nyt kuoleval miehels yhden kossulekan vielä. No en tuo, kuole nyt perkele pois, mun pitää päästä imuraamaan nuo lakanat! On se kurja, kun eukko vaan huutaa ja lapset raakinuu. Mut onneks mä joikin on ne kaikki. Sakari Ukkometso, valmistautukaa! Kautta neitsyt Maarian, Jeesusko! Ei nyt Jesse teitä itse ehtinyt tulla hakkeen. Mä oon Ripa tuolta uusista hankinnoista. Mitä työ täällä teette? Mä tulin Sakke viemään teidät viimeiselle matkalle. No perskule, johan oli aikakin. Herra Ukkometso, ei me vielä olla hätikäs miikään. Meillä on vielä tiettyjä juttuja kattomatta. Mitä juttuja? No esimerkiksi, mihin mä oon teitä tänään viemässä. Miten niin? Hyvä mies minä olen. Kysykää vaikka Eukolta. Ei, me ollaan jo kysytty ja meillä on kaikki itse asiassa tiedossa. Ei näitä tarvitse kuin vähän ynnäillä, kato. Ynnäillä? Juu, kun tää koko juttuhan perustuu helvetin simppeli yhtälö. Otetaan teidän hyvät teot, vähennetään niistä pahat teot, sitten sotketaan siihen mukaan kaikki muut teot ja kerrotaan 7. Hetki, kun mä vaan tässä kattelen. Miltä se näyttää? No, tän mukaan te ootte pettänyt, huiputtanut, kavaltanut, mukiloinut ja varastanut. Mutta positiivisella puolella te ette ole kertaakaan elämässänne runkannut. Joo, en minä koskaan oikein oppinutkaan siihen. Joo, no, kyllä tästä varmaan ylöspäin ollaan menossa. Helvetin hienoa. Entä sitten, olisiko mitään toiveita vaikkapa majoituksen tai erityisruokavalion suhteen? Joo, ei äyriäisiä eikä retkitelttamajoitusta. Retkiäyriäisiä, all right. Entäs olisiko mitään muuten allergioita vielä tähän? Saisiko tässä vielä perua? Ei, tää on aika finaalissa nyt. No, kun olisi niin paljon nähtävää ja koettavaa, kun olisi Pariisi, mutta ennen kaikkea toi Turku. En oo käynyt siellä. Helvetiä ja... No, jos mä nyt edes viinakauppaa saisin lähteä. Kuule, mä en oo saatana sun takia tekäs 2 reissua tänään. Unohtu vielä. Sun viimeinen sikaris.